hyvä, niin hybris. No niin, Saska, tule sieltä paskalta selostamaan nyt. Hyvä, hyvä. No niin, tässä pelaavat vastakkain. Hermannan hirvo. Ei siis oo asu Hermannan, järven sivussa. Sitten on Paju Lempäälästä. Ei muuta sanottavaa. No niin, onko siellä alku? Joo, joo, menossa on. No niin, ketkä vasta? Ainoastaan meihemi. Selosta. Meillä on tuoli vieti. Siellä on Maju vastaan meihemi. Mikä grande finaali tämä on jo? Finnes finaali. Nyt kannatan kukaan mies unet. Siellä heti Paju pistää runttoja. Mä heti nostan tuon nenän veiti kanssa sieltä. Kertokaa nyt vaan mitä tuolla ruudulla tapahtuu, kun mä oon sokeen. No niin, siellä pistetään runttua ja... Pistetään runttua. Tässä on meihemi, se on... Mistä tuon nenäotuskin tuli? Joo, ja meihemi taas ottaa rehellisen tilanteen. Sivulle pees tallia nyt äkkiä, kyllä 10 kertaa. Ja niin, häviät nyt. Kumpi? Mitä? Joo, nyt tuli. Siis tämä on niinku rankasu. Siis oikeesti mä oon nykyään beachpani. Mä vetän niitä pajuvoittaa. Nyt on niinku... Meihemi menee pulttiin. Se menee 3 matsia pulttiin ja pajuvoittaa. Se on tämä tie. Joo, just niin siis... Joo, tämä on niin nähty. Kyllä on myönnetä. Ei tätä tarvitse selostaa. Kyllähän ne kaikki näkyy, mitä siellä tapahtuu. Hyvä selostaa. Mä oon paskin selostaa. Yllättäen. Ui, se oli niinku semmoinen... Uskomaton pekkaus. Aivan uskomaton. No niin. Kullalla mun mikki kanssa oli peti. Meihemi taas ottaa melkein. Vähän jos aikaa tekee rankata. Meihemi! Paju yrittää saada momentumia takaisin itselleen. Kannustusta pitää olla. Kyllä. Puolet kannustaa Pajua ja puolet tuota meihemiä. Panju! Sulta päästi ihan Hanju. Ei näytä selostuksia. Joo siis... Nyt niinku... Saska on virallinen analyysi. Mä oon niinku masterinut tän pelin, että mä osan kertoa mitä tästä tapahtuu tähän. Paju antaa pyllystäri, mutta tähän tyyliin justiinsa. Sitten meihemi vaan on bultissa. Se yrittää kaikki, mutta mikä ei auta. Siis Paju tekee, kannattaa varoa meihemi sitä, sitten anna veedas taaksepäin ja ruuha. No kyllä oikeastaan 1-1 aika lailla. Nyt voi käydä mitä vaan. Mitä vaan voi käydä. Se on aina tämmöstä. Se voi olla yhden iskun päässä. Meihemi ottaa sitä vähän davakin kiveä. Koira-vero. Tuli niinku... Mä nyt taas depressi siihen vaan jäi seinä. Tää nyt depressoi siinä. Noin. Jökki. Mikä? Tää on se voittaja valinta selvästi. Aineessa. Joo. Tosi hyvä! Hyvä! No niin, nyt nähtiin, tässä voi tapahtua mitä vaan. Mitä vaan? Koko ajan meni ihan tasasta tahtia. Kaalos on nyt mukaan kans. Kaikki on komme. Kaikki mukaan. Missä se mikki on? Tuolla se on, kyllä se tuossa. Kyläppäri. Selvä. Kaikki mitä tapahtuu kuuluu sinne. Kaikki mitä kuuluu. Mitä myös tapahtuu. Kaikki mikä kuuluu, tapahtuu. Jorin Star. Kenen tämä oli? Tämä oli Pajun. Oikeesti tosin on kuukuna muna tuossa keskellä kenttää. Aina kun mä menen sinne, niin... Ennakoin tulevaisuutena vaan! Ei tarvitse kyllä Itämaan tietää, jotta näkee nuo jutut ja muu! Joo, tässä jää niinku meihin vielä kaikki mitä kuuluu myös tapaa. No. Joo, siis mitä voi kertoa? No oikeesti. Mitä tästä voi sanoa? No tuo kutuu luola. Kuva puhuu puolesta. Kutuu luola. No tuossa on kuin kutuu luola. Joo, jos muutenkin sitä, niin tää kertoo sen puolesta. Joo, keskeltä poikki. Kuva puhuu puolesta. Oi, kannaus! Meihemi nyt ei ole vielä päässyt tähän matsiin sisään, mutta kohta sekin kyllä tapahtuu. Kyllä tämä oli hyvä counter. Siis, mä ymmärrän sua meihin, mä haluan tukea sua, ei kannusta parempi, mutta mä ymmärrän sua. Mutta mä ymmärrän sua. Se liittyy nyt mitenkään. Joo siis, eikä tää ollut ihan päivän selvä tapa, mitä tässä tulee. Oli vaan sivulle pestalli, voi pelastaa ne. Tässä kentässä toimii varmasti. Joo, siis... Ei ole ennäs tullut tuota savusuhkua tuolta alhaalta. No nyt kun tässä on tämmöistä hyvin mielenkiintoista toimintaa tapahtumassa, niin mitäs tässä on nyt aikaisemmin tapahtunut? Mitäs tässä on? Eli... Perse on pyörinyt. Niin kuin me ei jopa jo voittanut kaikki tämmöisessä.
Eli tässä on niinku voittajakandidaatit. Grande finaali on sitten samaa kamaa. Brinstaria ja sille. Päivi varmaan bandille. Varmaan. Miksi ei bändi? Vai minkä se bändi? Mutesti. Ja mikä bändi? Ei Mutesti ja Foodi. Bändi Foodi. Kyllä mä luulen, että se on parempi. Siis tämä on niinku... Juu! Pullalla! Unelamma juu. Oli aika teurastus. Minuutti. Oli aika selvä. En tiedä kumpi voitti, paju vai kenttä? Paju vai kenttä? Paju Stadium. Jos se rypäli perttu, niin se on oikein. 1-1. Mä en myötti Ponkkemo Stadium. Sama meillä on jatku. Paju, onko tää nyt Pajulle 2? Eikö Paju 1-1? 1-1 tää on. 1-1 tiukka matsi. Tiukka matsi tämä. Tää on 1-1 tiukka matsi. Tää on ehkä meihemmin parhaat säännöt voittaa. Ja todennäköisesti... Se oli niinku Kalsu hävisi tuolle Naminamille. Iukalle meni. Pistää pari Alchemassia ja mitä. Vähän muuten jotain letkutusta. Pistää vielä letkutusta. Joo, ja sieltä niin pullolla vetelee. Tuotaan ne voi tehdä kuin palvelulla oikeesti. On se Paju nyt vielä kone. Se on kone. Pajuista on tullut kone. Paljon kone. On mukana. Nyt pitää katsoa mitä mielenkiintoista tällä tapahtuu. Nyt meihin vaan ryhdistäytyy huolella. Meillä on tietysti pitää yökymällä aina. Pommikone. Pitää vaan näin säinne. Bang! No ei oo, tai kenttä muuttuu. Kenttä ei muutu koskaan. Tulee varmasti saavutorni sinne. Miksi meihin vielä koiravero? Sehän lupas mulle. Meihin nyt koiraverot käyntiin, sä lupasit. Oikeesti mä haluan baskiyksyä koiravero. No arvo, kenettä keksimässä on. Minunkin sanoi, että onko tämä harvinaisen paski juttu tuo koira vaan, että kuulostaa jotenkin Saskan jutulta. Heti pitää olla mennyt. Toi niin nyt meidän niinku opista vaari. Selvästi niinku, mä sanoin, että mittainen mies. No siellä. No, se on osu siihen tuulimyllyyn. Mikä se prosentti, mitä tuossa kuolleeksi ideaa ollenkaan? No, se riippuu vähän korkeudesta. Oli semmos Smash Day, mutta se on tilassa. Riippuu vähän. Siis Beatsia vastaan. Riippuu, mutta se on. Onko Bradley vai meille silti riippuu? No. Sitten vaan 500 euroa. Tuo on. Beatsit on jatkis, mutta täällä on ollut poskilo. Se on. Katsotaan, kun tuhkat. Oi! Meihemmillä oli hyvä yritys, mutta pysyi. Kyllä pimeet ei oo oskuneutunut. No niin me. Noin. Kyllä pimeet ei oo integroitu. Siis no meihin niin pyydys on kuin integroitu näytö. Kato nyt taas puoleen. Kuholle. Melkein. Meihin yritti, mutta pysyyntyy. Kiikko vallassa. Nyt vaan tapaa täkkiä sitten vähän. Ei mitään, kun ammutin laseria, se on tullut sitten. Laseria. 150%. Mitä 150 ei niitä mihinkään? Ei niitä lisäprosentista haittaa ainakaan. Niinpä. Oh! Tuli paha. Siellä. No. Laajeni. Tosi. Nice. Joo, mielenkiintoinen. Nyt vastakkaisen suuntaan. Joo, tämähän oli tiedossa, että miten tässä matkissa käy. No nyt vaan ruikin. Ei, eli tuolla paljon ylipäätänsä tuolta jotain tommoista yhteydessä. Oi, oi, oi. Nyt. Paljon vaan leikitellä. Nyt se rupeaa dämpsäämään. Ei. Fokilla ei kusee vaan nyt. Se on vähän... Paju nyt vähän näissä finaaleissa. Piikki lihas. Se on kone. Se on kone. No piikki lihas. Suomen armada. No Paju on Suomen armada. Ois se upsas ollut mitä? Cup smash! Ois tää sen nois. Ja jos mä rupes deittää sitä päin. Se aloittaa päättää, olisiko kuollut. Ois kuollut. Tää antaa pikkusen deis. Mitä? Paha. Kuinka tässä käy? Voi olla... Kaks tokkia menee piitse vasta yllättävän nopeesti. Mä en joskupä sen tiedä. Se ei ole takis. Oikeesti. Sieltä tulee nyt Sopasen Jooni. Noin! Sieltä se tuli! Tuli vaan yläkulmalla. Ei ottanut mitään. Onks toi joku uusi? No, Sopasen Jooni tuli ja tursi koko ajan. Kyllä, että kyllä. Mä vastasin vaan heti, että Jooni Sopanen. Ei mitään. Paljon, että mikä sä tulet? Mikä sä tulet? Ei perse, Sopasen Jooni. Sopasen Jooni. No niin, minkä kentässä Paju valitsi? Sä valitsi Battlefieldi. Ei mitään. Mitä mä oon? Onnen kenttä. Meidän meihemille kaksi ja Pajulle yksi voitto. Onko tässä mennyt kolme peliä? Onko tää paras viides?
Tää on varmasti kolmas matsi. Puolittaa olkaa tai pora. Ei. Eikö niin oli? Joo. Niin se kutuulolla meni sun kuten. Tästä täällä on niin paljon. Ei. Mutta Niin. Mutta pajuu, mitä joo, sitten vittu. Näyttää aika. Joo. Mitä sen leso? Tuo oli semmoinen leso, että minä pidin kiikon valta, mä myönnen. Sticky wild. Oikeesti. Taska ihan puutti sitä leitä. Enää kuin pelaaja. Joo, niin. Niin vaan tuon mehän. Oikeesti nyt takahitto. Kohta ihan hyvä. Tuleeko jännittäviä tilanteita? Nyt saisi tulla jännittäviä tilanteita, niin on kiva selostaa. Nyt niitä komboja sieltä boksilla. Tähän on jäänyt puuttumaan. Oi hyvä ääsi kata. Vähän niin. Vielä vähän tuonne heidän kikkailu, enemmän kikkailua. Mä ihmisen saa sampoa laaseria. Siinä ei kää boksin on lupa. No just enemmän tämmösen ruuin kikkailu. Hyvä. Hyvä brutti se. Mitä tää aiheena sisään? Sieltä lähtee kyllä laaseri, että kyllä damagee tulee koko ajan. Verottaa, niin kyllä se. Ja enemmän sitten tulee ansiosa mukaan. Ja enemmän verottaa, niin tulee ansiosa mukaan. Niin. Aikki käydään. Selkeä. Tää on hyvin puhumaan kamaa tää selot. Toivottavasti aina. No ne poikkeessa. Joo, poikkeessa. Niin vissiin. Musa päällä. Oi! Tarvitsi myös virallisuuden tähän. Tää on hyvä virallisuus. Mitä mä nyt tästä sanomaan? Sano se, mitä mä en vielä sanonut. Afrikassa on eläin. No Saska, selostan nytte. Ei oo mitään sanottavaa. Minä en tajuta, että mä et sä pitää nyt mitään. Mä vaan ymmärrän, että tämä on niinku fonksin etu. Paitsi että... Oi! Oli ehkä maailman paskin. Mulla on fonksin etu, mutta jos tulee syttöä, niin sitten tulee sekunda. Eli ketähän tuli? Öi tuli. Noi tuli sittenkin. Tää on aika... Yksi tiukka matsi, eli paju vietämässä. Mene viimeinen matsi, ratkaiseva matsi. Mikä on viimeinen matsi? Mikä on kentän valitsi? Ja tuleeko meille hitterit? Meihän pääsee kiikon valta. Saa. Ei kun miten. Mä oon mitään helpotun näissä. Mä oon vaan poraa kädet hies. Kannusta vaan ehkä selostaa. Tää on mitään sunne mitä mä oon. Mä en kestä tätä. Mä en kestäkään. Mä en kestä lopaa se meni tässä. Tää on My games. Ei ole mitään, tippuvat meissä. Ei ole mitään. Mä oon ihan kunnon pyrkys. Mä en koskaan tiedä, että Piitsillä on uusi ihminen oikeesti. Se on. Nyt se tulee! Mehe! Jos nyt tämän teet, niin mä tarjon sulle kebab. Et varmaan tarjoa. Tarjon, mä tarjon kebabin mehe, jos se nyt tiedä. Mitä ne? Ei vie, niin mä maksan pajulle 2 euroa. Meitto, mut kebab on pitkälle. Kato, molemmille jännitystä yhtä aikaa, ettei pelkästään mehe mene stressiessä. Ja, mutta se kumpi häviää, niin lähtee Simon ruumishuoneelle. Eikä se jaettu arkku. No niin, mä hyvin. Älä pysy yle. Keskellä tuota elämää. Oi! Me kebab ynnyri sulle sit. Mennään välittömästi ja siis niin rasvat, arteen rasvat sinne. Ei! Mä kyllä toivon, että me vielä on viimeinen. Katsotaan. Viimeistä vielä. Mielinen kenttiä. Kokeistaudun me ei oo käytössä ja mä bännin Rainbow Radio Pokéblossa. Korneria! Ei oo, se on nähty. Korneria paikallaan. Vaikka se on pieni etu ehkä boksille. Pieni etu ehkä. Se on teoriassa. Periaatteessa etu. Hyvä vaan. No.
Mm. Onks sulla kaikki aamuja vastaan näitä jo seitynyt? Siis periaatteessa seikki päivä sitten... Marja. Joo, siis tuli. Tamaki kiven 51 teikken 0. No niin, tässä on nyt niinku ratkaisun matsi. Meikäläisen lempikentissä eli Jonssin porissa. Ilman muuta. Nyt niinku kuumaa kamaa. Olis counter pitänyt ringstar? Joo. No me ei pitää kombo. Se on vaan tätä jökkiä tuota, kun on jökkiä. No se on vielä. Joo, kyllä. Mä niinku... Paju, nytte! Paju koko ajan itse. Jos sä voitat paju, mä en nosta meihin vielä kebabia. Kyllä. Noin. Se on viisi paljon alright. Tässä on Suomen tulevaisuus, kun pelaa tässä. Kumpi on nyt kehittynyt kovemmin? Vaikka paju on kyllä kehittynyt. Suomen toivo. Suomen toivo vastaan Suomen armaili. Kiikossa. Armo murha. Paju, sä ette, mä oon, kato, siis pitääkö me aloittaa kieltoa tähän beach vinkkoa tässä viime. Tässä kentässä... Jaa, ennenkään tarvikaan! Tässä kentässä on ennenkin meihemiä tiedostettu 4 tuntia. Otas vaan se, yksi down tiltti, japi, kaksi. Kuulrouvia, sen jälkeen potaskaa naamaa ja pommi pyyhkyy. Noin. No, noin. Oh, heittää mun kovaa kuntti. Oh, heittää mun kovaa. Ette kun näistä ei erota tästä ompusta, että mikä on lomaa. Kun sitä mä tiedän sitten kun jymähtää. Jymähtää. No aina kun mä yritän. Täällä tietää, että tuo ompu ottaminen siis... Se ei oo mikään järkevin temppu aina. Siellä on nyt... Ainakin jos vastustaa saa pommi. Ei millä nyt laittaa tommosen lesolaaseri tänne tulee välissä. Vaan lesoilee. Lesoilee sinne muuta osaa. Noo, ei yhtä kun ei. Jaa. Nyt me ei ole aika kasata itseänsä, että pistää vielä runttua. Aivan muutissa täällä joku. Se on Saska. No niin, minä. Vai. Ja meihin, millä oli kyllä vähän muutteja siinä tunnissa. Minä varmaan se on ilman niin väliin. Jää. Jää välipiikki. Nyt kyllä meidän hallitse. Ei tosiaan. Yhden purutauksen päässä. Kaksi tappoa, niin se kolme iskua, niin se on paljon voi. Hui! Tähän välikevyn nyt muusti päästä tuolla taustalla tuli noin. Tää? Taustalla tuli mennä sun kansarikin noin. Kansarinousu? Niin, siellä se menee, kohta se taas tulee. Kohta tulee taas tulee. Hii, mikä ei! Mä katsoin tonne kirja hyllyn koko ajan. Missä persä saa kansarinousu? Siellä se... Mä näkyy joku Simo Siinen sieltä. Simo rummi sieltä sekin. No niin, meidän pitää pari säilyä. Joo. Juu, juu. Sitten me ei valko niinku samata tommattiin. Ei alko. Nyt tulee runttu. Jään tasasta koko. Oho. Nyt! Välitön rankaisu. Pörry just tossa entä. Noi vas varjele. Toi. Mä varjelen sinne. Au. Tuli taas semmonen rikoveli. Kompakin puuttu. Moin! Viitsi on syntynyt kompaktilla. Meihemmillä alkaa sen nyt kiikkoja vähän kutittele. Kyllä se huomaa, että... Meihemmin, ne... mun varki uus mässi pitää. Jaa. Hei!